Tällä kaudella meillä on ollut ilo nauttia stand-up-koomikoista aivan Suomen huipulta. Ja tänä iltana mulla on ilo pyytää lavalle rakas ystävä, hauska mies Ali Jaankiri. Ai että, aina yhtä freshin näköinen. Jasko, onko sulla oikeasti Air Force Oneit jalassa? On. Voi juman kautta, sä oot yli 60, sulla pitäisi olla ekot jalassa, hyvä ihminen. Mä en tiennytkään, että JD myy vanhoillekin miehille kenkiä. Mut ihanaa olla täällä oikeesti. Miten iso jalka sulla on, Jaska? No näyttää koko 50. Ihan oikeesti. Siis se vene, millä minä ja mun vanhemmat tultiin 90-luvun laittomasti Suomeen, oli pienempi kuin sun jalka. No ihanaa olla täällä, posse. Kiitos, että mä saan olla täällä. Mun uusi elämän asenne on tosiaan siis se, että mä haluan elää niin kuin Sanna Marin. Se on se mun juttu, mitä mä haluan tehdä. Ja pointtina ei ole siis, mä en välitä juurikaan Sannan politiikasta, se ei ole se pointti, vaan mua on siis sitä mieltä, että Sanna Marin on vaan gangsta. Se on oikeasti aito gangsta. Jos mietitte sitä, meillä on siis Niko ja Nakki, jotka on koko ajan yrittänyt niin kuin rakentaa itselleen tällaista kovan huumedealerin imagoa. Ja sitten tulee yhtäkkiä yksi video, missä Sanna Marin tanssii ja koko Suomi on silleen, että jauho jengi! Ihan käsittämätön. Mitä elää niin kuin Sanna Marin, me? Koska Sanna on gangsta. Se on. Ja erityisesti tässä tilanteessa me tarvitaan semmosia tyyppejä, jotka vie läpi, meidät läpi näitä kriisiä. Kriisiä kriisin perään. Miettikää nyt, energiakin hinta on niin nousemassa koko ajan. Sähköhinta nousee koko ajan. Sähköhinnan nousu on saanut meidät kuulostamaan Game of Thrones-hahmoilta. Ootin sitä huomannut. Juttelet jonkunkaan yhtäkkiä sieltä vaan tulee, että Ali, talvi on tulossa. What? Ihan käsittämätöntä. Bensan hinta on kallistunut. Bensa on tällä hetkellä mun mielestä liian kallis. Se on itse asiassa tällä hetkellä niin kallis, että aina kun mä menen tankkaan mun autoa, niin mulla tulee sellainen fiilis, että muut ihmiset katsoo mua, ihan kuin mulla pitäisi olla joku serkku, joka on valmis myymään sitä öljyä vähän halvemmalla vielä. Ne katsoo mua, ne on silleen, että eikö sulla ketään ali, joka voisi myydä vähän halvemmalla edes tota. Ja kun tässä ei ole mitään järkeä, mun serkku oli itse asiassa tulossa käymään Iranista täällä vähän tossa vähän aikaa sitten ja soitti mulle, että Ali, mitä sä haluaisit, että mä toisin sulle? Olisiko pistaa siitä mitään? Mä olisin, että pistaa siitä, tuolla mulle öljyä, hyvä mies. Sitä mä tarviin. Mersu ei kulje millään pistaasilla. Mä ne hermot tällä hetkellä, mä ne oikeasti hermot. Porukka puhuu siitä, että Putin hyökkää. Ensinnäkin, ollaan rehellisiä. Jotta Putin voisi hyökkää Suomeen, ensin niitä on päästävä elokapinan läpi. Se on aika vaikee. Voitteko se kuvitella? Se on kaikki elokapinalaiset vegaanit silleen, että ette pääse ohi. Putin on silleen, että hei, mikä ne on? Miksi nää takertuu? Ei ne pääse. Ja sitä paitsi, jos ne pääseekin, niin ensimmäisellä nesteellä, kun ne joutuu tankkaa tankin, niin Putin on silleen, että paljon tää maksaa? Ei, kun me lähdetään takaisin ihmiset, ei me olla tänne tulos. Mut se on, en mä tiedä. Mulla on tietenkin hyvä fiilis tällä hetkellä joka tapauksessa. Ei mun tule hätää, koska musta tulee K-ruokakauppia sieltä. Ja se on ihan kiva. Mut mun on myönnettävä semmonen juttu, että mä en ollut ihan varma ja en ollut ihan valmistautunut siihen, mitä tää niin kuin kaupasta työskentely tulee olemaan. Kuten kun mä oon 40, mä oon koko elämäni tehnyt erinäköisiä asioita, mut kaupassa mä en oo ollut, joten se on ollut mulle vähän uusi juttu. Ja tässä on hyvä esimerkki. Eka kerran, kun mä olin siellä kaupan kassalla, niin yksi tyyppi tuli mun luokse ja sit se vaan sanoi, mitä se haluaa. Ja mä en ymmärtänyt sitä. Se tuli mun luokse, se oli silleen, että kameli. Ja mä katsoin sitä, mä olin silleen, että mikä kameli mä sulle on? Se oli silleen, että iso kameli. Mä olin silleen, haluatko sä turbaa tai jotain? Se oli silleen, että no anna sit pehmeä kameli. Mä olin silleen, että hä? Se oli silleen, että no sininen sitten. Mä olin silleen, missä My Little Pony -maailmassa sä luulet me ollaan? Mistä mä löydän sulle nyt sinisen kameli, hyvä ihminen? Sit se oli vaan silleen, että en mä tiedä, siis se on se tupakka. Mä olin silleen, että onks kamelinimisiä tupakka? Se oli, joo, kyllä on. Niin mä olin, anteeksi, sori, ei ollut tarkoitus. Ja sit muutenkin tietenkin, kun on kaupasta, joista törmää erilaisia ihmisiä. Meillä on yksi semmonen tyyppi, ei oo kovin fiksu, aina tulee pöllimet kaljaa. Ja sit seuraavan päivänä se tulee ja yrittää palauttaa ne pullot. Yksi päivä meni sen luokse, mä olin silleen, että oikeesti. Se katsoi mua, se oli silleen, että pölliks mä näin eilen teiltä vai? Mä olin silleen, että kyllä. Nyt se lähti menee. Mutta elämästä pitää nauttia, koska tääkin tyyppi otti, se pölli meidät kerran jauhoja. Miettikää jauhoja. Eikä mitään Tommy Björkin jauhoja, tiettikö? Koomenu jauhoja. Mä olisin antanut ne sillä niinku ite ilmaiseksi. Se laittoi ne tunkin ne housuihinsa, lähti juoksemaan ihan hirveätä vauhtia pois. Ja mä lähdin totta kai perään, koska mä oon Vantaan Hakunilasta. Me ei anneta tollaista niinku tapahtua. Mä lähdin sen perään ja sit samaan aikaan kun mä juoksen, niin se kääntyi taaksepäin ja alkoi roustaa mua. Ja mä olisin, että mitä sä touhut? Se oli silleen, että sä et saa ikinä mua kiinni. Mä sanoin, kyllä varmasti saa sut kiinni, sä väsyt kohtaan. Sit se katsoi mua, se oli silleen, että hei, come on man, sä et saa edes sun hiusrajaa kiinni. Se tuntui pahalta.
Sit se kaatuu, kaikki niin jauhot, tiedätkö, pöllä lähti ilmaan. Mä olisin, että mitä sä touhut, se olisi, että jauhojengi! Ei, ihanaa posso, oli kiva oikeesti olla tää teidän kanssa. Mun nimi oli tosiaan siis Ali Jaakiri. Kiitos vielä Ali. Kiitos Jaska, kiitos. Sulla oli asiaa mun kengistä, mutta mulla on kysymys, mikä tää paita on? Onko tää joku sokkelo? No kiitos, että kysyit. Tää on itseasiassa Iranissa on tällä hetkellä vallankumous meneillään ja tää on siis tämän vallankumouksen merkki. Se tarkoittaa siis, siinä lukee nainen, vapaus ja nainen, vapaus ja elämä. Elikkä, ja kiitos. Ja mä olisin vielä sen verran sanoa, Jaska, minä olen siinä mielessä onnellisessa asemassa. Minulla on sinun kaltaisia ystäviä, jotka sallii mun tehdä tällaisia juttuja. Joten mä rakastan sua, Jaska. Oliko tää se juttu? Tää oli se juttu, ja. Hyvä, hei, lisää. Odota pienetki. Ja mä tiedän, aika moni teistä miettii sillä, että missä se vitsi on. Ja mä olisin vaan sanoa teille, että tässä lopussa ei ole mikään muu vitsi kuin Iranin hallitus. Kiitoksia erittäin paljon. Kyllä, käykää katsomassa Ali Insta. Ali Jaakiri vielä kerran. Kiitos.